Jaha. No niin, tässäpä sitten on kämpässä, mutta just tuli häätöilmoitus ja nyt pitäisi käydä uutta asuntoa etsimässä. Just äsken kävin tuolla noin jo pesuhuone, niin kävi suihkussa ja harsi hampaat ja tuolla noin niin meikäläisen keittiö ja siellä syö ruokaa. Katsotaanpa nyt sitten, että meikäläinen lähtee tuosta ovesta ulos. Tässä sitten, että asuntonäyttö. No mennään sinne. Okei. Vähän lataillaan. Täällä on joku vuokravälittäjä. Onpas täällä tilaa? No katsotaan sen. Esittäjä haluaa kätellä. No, siinä on. No. Tässä tulee tosiaan ohjeita koko ajan tältä peliltä, että mitä niin tehdä ja mitä ei. Sitten on sellaisia vaihtoehtoja, että torju tai hyväksy. Että jos tässä näin, okei, meikäläinen hyväksyy, että tämmöisiä huonoja sanoja ei saa käyttää. Tosta noin, sitten jatketaan. No, ja vaikeusastetta voi valita, että mikä se sitten on, että onko se helppo, haastava, vaikea. Otetaan haastavaa, että kun en ole itse kuntoutuja, niin tosta noin, sitten painetaan aloita. Keskustelu alkaa. Mulla on miekka ja haavi tässä näin. Ui saamari. Okei. Vaikuttaa mielenkiintoiselta. Voit laittaa ihan